Meikataan part 2. Aloitetaan ihan vaan ottamalla tää pois. Se on otettu pois ja nyt mä näytän siis vähän tyhmältä, koska joo, ne on mun entiset meikit, mut nyt pestään mun naama. Tai no, eka kuivataan. Tuntuu hyvältä. Hei tyypit, samalla lähti myös tää itse sydän siinä. Lähti pois samalla myös, joten nice. Hyvä juttu. Ja nyt mennään itse meikkaukseen. Tästä tulee ehkä part 3, koska mä puhun liikaa, mutta... Eli siinä oli kaikki, mitä mä käytän tässä mun meikissä. Mulla ei ole siis kauheasti vielä meikkiä, mutta huomenna tulee varmasti videota uudestaan vielä meikeistä, koska... Joo, mutta nyt tulee part 3, niin moikka!